Sulla on salainen toive ja joku tunne, joka estää sen toteutumisen. Ja tää on yhteiskunnassa aika tavallista, että on unelma ja sitten jonkinlaiset tuntemukset, jotka estävät sen unelman toteutumisen. Jos miettii vaikka itsensä kohdalta, niin maailmassa, kun on miljardeja ihmisiä, niin se unelmien liikkuminen, joka pysähtyy niihin tunteisiin, on aika tavallista. Ja sehän on sitten todellinen tragedia, jos jonkun alle minuutin kestävän tapahtuman takia vuosien tai vuosikymmenten onni jää toteutumatta. Eli voidaan sanoa, että jonkinlainen elefantti hukkuu lätäkköön. Ja tämänhän näkee jokaisessa Suomen vaaleissa, että ihmiset tuppaa äänestämään sitä ehdokasta, jota ei tarvitse yhtään ajatella. Eli jos sillä olisi joku hyvä ehdokas, jota tarvii vähän ajatella, niin sitä ei äänestetä. Ja siinä voi sitten miettiä, että onko se yksittäinen tuntemus tarpeeksi hyvä syy padota se vuosikymmenten onni. Mulla on tapana kanssakäymisessä toimia niin, että mä annan ihmisille oikeuden olla ihan niin kuin he haluaa olla. Ja se on mun tapa toimia yksilönä. Mä tykkään tavata erilaisia ihmisiä, kun he on sillä tapaa kuin he on, niin se on mulle hyvä. Sitten kun toimitaan yhteisönä, niin on hyvä, että sillä yhteisöllä on jotain tavoitteita, että esimerkiksi 100 asiaa pitäisi saada oikein. Ja mä nyt yleensä mainitsen, että tehkää edes tämä yksi asia oikein. Ja sit pitää varoa jotain, että 10 asiaa, jotka vois mennä pieleen, niin siitäkin mä saatan mainita, että välttäkää nyt edes tätä yhtä virhettä. Ja kun se silti menee pieleen jopa vuosien ajan, niin sellaisen toiminnan mä sitten jätän. Saavat pärjätä itsenään. Ja se on kyllä vähän kummallista, että kun mä niin harvoin huomautan tai edes sano mitään toiveita, niin kyllä pitäisi ymmärtää, että mä oon sitten tosissani teen tämän videon ihan tarkoituksella keskellä yötä, että mä olisin väsynyt ja totta kai mulla on nämä aurinkolasit päässä. Ja syy on se, että tämä väsyneisyys sopii aiheeseen. Että mä saan tämän videon valmiiksi siitä huolimatta, että mä oon väsynyt ja mieluummin nukkuisin tällä hetkellä. Tähän sopii myös muutamia talousesimerkkejä. Jos me esimerkiksi haluttaisiin olla
kivoja kaikille ja jakaa rahaa, niin kaupoissa tuotteet kallistuisi tai vaihtoehtoisesti ne ostettaisiin heti aamulla loppuun. Sitten jos menee päivällä, niin hyllyt on tyhjinä. Ja tämän takia ne rahat pitäisi ensisijaisesti laittaa ostovoiman mukaan ja sitten niin myös miettiä sitä, että ihminen saa ansionsa mukaan. Ja vuodesta riippumatta. Eli tämän suhteen pitäisi ainakin olla isoimmat palkat tulosmuotoisia. Eli jos tänä päivänä ihminen saa 1 000 000 euron palkkaa, niin laitettaisiin varmana palkkana 100 000 katto ja sitten se 900 000 tulisi tulokseen perustuen. Eli voisi olla vaikka 3 000 000, mutta jos hoitaa huonosti se hommansa, niin se on 100 000. Ja sitten saatiin heti uusia töitä, että seuraavana vuonna ei saisi 100 000 ainakaan siitä samasta työpaikasta, eikä varsinkaan 1 000 000. Että se iso palkka tulee vasta sitten, kun on sen arvoinen. Myös sähköautot tekee tuloaan. Ja tämän suhteen öljyntuottajamailla on 100 000 000 ihmisiä, joiden tarve liikkua uusille alueille on hyvinkin voimakas tämän sähköautoistumisen seurauksena. Ja se voi tarkoittaa sitä, että yksittäisenä päivänä 100 000 ihmistä löytyy sitten uudesta kodista. Eli tulee uusia naapureita vähän joka puolella. Ja siinä on taas sitten niitä tuntemuksia, joita pitäisi setviä. Että se kanssakäyminen hoituu, kun ne huonot tuntemukset saadaan selvitettyä. Jokainen unelma on kenties jonkinlaisten epämiellyttävien tuntemusten kahleissa. Ja tämä unelma, joka on vanki, niin kysymys kuuluu, että onko sen verran tahdonvoimaa, että se unelma pääsee tosissaan elämään.